Se oli mielenkiintoista aikaa. Minulle henkilökohtaisesti kampanja-aikaa. Olin Tampereen yliopistossa opiskelijana ja kiersin Tampereella ja vähän muuallakin Suomessa nuorten paneeleissa puhumassa EU-jäsenyyden puolesta. Ja se oli mielenkiintoista aikaa, koska asia oli kaikille uusi. Osalle meistä se oli tämmöinen arvovalinta. Monelle se oli yhteenlaskun summa plussista ja miinuksista. Ja se, mikä on tietysti merkille pantavaa verrattuna nykypäivään, on se, että tiedon hankinta ei ollut yhtä helppoa kuin se on tänä päivänä. Eli jos haluaa tsekata jonkun faktan tai kuulla tai nähdä, mitä joku toinen on sanonut, niin nythän se pystyy sitten netistä kännykästä lukemaan, mutta silloin ei. Ja ne keskustelut oli semmoisia, että piti opiskella materiaalista omat sanomisensa, tietysti tänäkin päivänä näin, mutta sitten kuulijat kuulosteli, että miltä tämä kuulostaa. Mutta mielenkiintoinen ja hirveän tärkeä kampanja. Yksi tärkeimmistä kampanjoista, mihin koskaan olen osallistunut.